aikaa, niin mennään tonne meidän vakiomestaan Sawgrass Millsiin vähän shoppailemaan ja sitten taas lentokentälle kattelee, jos päästäis vihdoin himoon. Mikä se sellainen Sawgrass Mills on? Se on sellainen outlet mall, missä on ihan järkyttävän paljon kauppoja ja ehkä jopa kohtuu edullisesti kaikkea. Ei me nyt ehitä tuossa muutamassa tunnissa, kun pyörähtää siinä pikaisesti, mutta käydään kattelemaan. Lähdetäänkö shoppailemaan? Vietettiin tuossa nyt sitten päivä Sawgrass Millsin outlet-ostoskeskuksessa. Vähän pahaa mieltä poistettiin shoppailemalla, vaikka mä oon kyllä itse juuri joku aika sitten kirjoittanut semmoisen postauksenkin, että materiaan ostamisella ei tehdä onnelliseksi ihmistä kuin vähäksi aikaa. Että ne on ne kokemukset ja elämykset niitä, mistä pysyy onnellisena pidemmän aikaa, mutta sanotaanko, että niitä kaikennäköisiä kokemuksia ja elämyksiä on tullut kyllä nyt tällä reissulla ihan reippaasti, että ehkä sitä voi vähän sen lisäksi myös shoppailla. Nyt onkin sitten seuraavana ohjelmavuorossa, että mennään palauttaa tää vuokra-auto ja sitten suunnataan taas vaihteeksi lentokentälle ja meillä on tänään American Airlinesin lento täältä Miamista Lontooseen ja sitten on Lontoossa parin tunnin vaihto ja siirrytään British Airwaysin kyytiin. Toivotaan, että kaikki menee ihan hyvin. Ei nyt ainakaan pitäisi olla enää mitään semmoisia mutkia matkassa, koska meillä on ihan vahvistetut liput ja meillä on molemmille lennoille ja boarding passitkin, että jos jotain tässä nyt niinku tapahtuu tässä matkan varrella, niin se on sitten kyllä ehkä ihan meidän oma muka. Toivottavasti ei nyt tuu mitään ihan... Se mitä me ollaan niinku ehkä tässä eniten oltu huolissaan, että me ollaan kuitenkin aika kaukana tuosta lentokentästä. Tuosta oli useampi 10 kilometriä tonne Outlet Malliin. Se on tuolla ihan reippaasti Miamin ulkopuolella, niin että jos täällä on nyt joku ihan järkyttävä liikennekaos tai jotain, että me ei päästäkään sinne lentokentälle ajoissa, niin se oli ehkä semmonen ainoa, mutta... Ruuhkaantuu. Niin, koko ajan tää ruuhkaantuu, kun me mennään nyt niinku Miamia kohti, että toivotaan, mutta meillä on tässä nyt ihan reippaasti aikaa. Tässä on 1, 2, 3, 4 tuntia vielä lennon lähtöön, että ei pitäisi olla silleen mitään hätää. Mennään 5 kaistaa yhteen suuntaan ja liikenne tökkii. Nyt ollaan tipahdettu. Nopeus on tollai... Reilu 20. Niin, mailia. Ei kilsaa. Ai kun toi on kilsaa, okei. Okay. Joo. Joo, on täällä niinku tätä liikennettä vähän enemmän kuin tuolla Kehä Kolmosella, vaikka sekin välillä vähän jumittaa. Mutta täällä on sitten ihan reippaasti enemmän. Me ollaan menossa koneeseen, Lontoo kutsuu, siellä sitten parin tunnin vaihto. Uskokaa tai älkää, mutta me ollaan täällä, kone on saapunut Lontooseen ja me ollaan tässä portilla, mutta toi putki, mistä meidän pitäisi mennä ulos täältä koneesta, niin se on rikki. Sitä korjataan tällä hetkellä parhaillaan ja me ei just nyt päästä täältä koneesta ulos ja kapteeni ei osannut vielä sanoa, että kuinka kauan siinä menee, että se saadaan korjattua, joten me jumitetaan nyt täällä koneessa ja meidän vaihtoaika täällä Heathrowlla tässä koko aika pienenee. Se on nyt tällä hetkellä joku alle 1,5 tuntia, kun se piti olla 2 tuntia, niin katsotaan myöhästytäänkö me vielä täällä Lontoossakin Suomeen lähtevältä koneelta.
Me ollaan Suomessa, me ollaan perillä. Vähän on reissusta rähjääntynyt olo, mutta on aika kiva olla täällä. Nyt tekis mieli sanoa, että mä en enää ikinä lennä American Airlinesilla, mutta mä oon lähes 2 viikon päästä New Yorkiin ja sieltä paluu American Airlinesilla. Katsotaan mihin mä silloin sitten päädyn. Nyt olisi sitten enää selvitettävänä meidän matkalaukkujen kohtalo. Pitää mennä tonne matkatavarapuolelle ja mennä sinne vähän kyselemään, että onko niitä näkynyt jo täällä tai milloin ne olisi tulossa ja tehdä niistä sitten se joku reklamaatio tai mitä niistä ikinä tehdäänkään. Niin katsotaan, koska nähdään meidän matkatavarat, koska siis Tomin matkatavarathan katosi myös siinä samalla, kun me ei ehditty siellä Miamissa sille Lontoon lennolle silloin maanantaina niin kuin piti. Niin, nyt on sitten molempien matkalaukut jossain teillä tietämättömillä. Nyt me ollaan kotona. Vihdoin viimein. Joo, ja Armikin on täällä ollut meitä odottamassa ja se vaikuttaa, että se on kans ihan ilahtunut siitä, että me tultiin kotiin. Eipä ole ennen tällaista ollut, toivottavasti ei nyt ihan samanlaista tullutkaan, mutta siis meillä oli loppujen lopuksi ihan hauska päivä siellä Miamissa, se oli niinku sit ihan ok. Me ollaan nyt sen verran poikki, että katsotaan, että jos saadaan tää video tän illan puolella vielä ulos, nyt tälleen keskiviikkoiltana. Ja sitten sen jälkeen voitaisiin alkaa tehdä niitä ihan oikeasti niitä matkavideoita, mitä me suunniteltiin, että me tehdään tuolla. Nämä on ollut vähän tämmöisiä extempore-videoita, mutta on ollut ihan kiva huomata, että näillä on ollut aika paljon katsojia. Ja on ollut ilmeisesti ihan viihdyttävää seurata tätä meidän kaoottiseksi muodostunutta kotimatkaa. Kiitos teille kaikille ja laittakaa kanava ihmeessä tilaukseen, niin saatte sitten tiedon näistä meidän tulevistakin matkavideoista, jotka on toivottavasti vähän eri teemalla kuin nyt nämä meidän jumissa olevat matkavideot. Yes. Noniin, moi!